Tänään mennään katsoa uutta esityspaikkaa. Nokian Golden Boy eli Jussi Simola on löytänyt jonkun uuden mahdollisen venuen ja mennään katsoa sitä, että Jussi on jo mennyt sinne etukäteen ja se on siellä pizzamestari Nenosen kanssa jo mennyt edellä ja mennään me perässä. Nyt onkin jännä, perjantaina lähdetään Jyväskylään Jussin kanssa tuplakeikalle. Perjantaina ja lauantaina tehdään taas duo. Tämähän on markkinoitu Jussi Simola stand-up show. Mukana myös Jape Grönroos. Mä olisin tehnyt itse toisinpäin. Nyt se on loppuun myyty, että kai se on sit onnistunut se markkinointi sitten. Mutta että... Siis tännekö se nyt meinaa joku klubin laittaa pystyyn? Ei täällä ole niinku mitään. Tää saatana peltoa. Sori Naukio. Tähän tulee ihan niinku siis Tampereen keskustasta tulee bussi. Okei, me ei ole mitään hätää. Tuolta. Nyt on käyty uusi venue tsekkaamassa, missä Jussi meinaa tehdä omaa sooloa. Ja täytyy kyllä sanoa, että niin kun, kyllä toi niin asiansaaja, eihän tossa semmoista niin kuin fucking rock'n'rollia ollut, mutta kaikki tekniikka, istumapaikat, parkkipaikat, niin jos tilavuokra on murto-osa siitä, mitä noi tamperelaiset salit ottaa, niin onhan tää nyt ihan helvetin hyvä. Ja kaikki on uutta, että sehän tossa oli niinku tosi hyvä, mutta mun mielestä tää on tämän homman yksi kanssa tämmösiä kivoja puolia, että kun sä löydät tämmösiä uusia venueita ja pääset toteuttaa tavallaan ihan puhtaalta pöydältä, niin ja mitä mä juttelin ton tilavuokraajan kanssa, niin ei siellä niinku ilmeisesti kauhean isolla käytöllä on niinku tollain muuten noin viihdebisneksessä, että hienoa. Täytyy kyllä arvostaa Jussista, että se on aika ennakkoluuloton näiden paikkojen suhteen, että se niinku uskaltaa ottaa tommosia riskejä, mutta eihän siellä nyt mitään isompaa vaaraa. Kyllähän se nyt liput ihan mihin vaan, mutta vaikka Köyliön kirkkoon, jos siltä niin vaatii. Nyt mennään syömään. Sopiiko? Onks nälkä? Mä maksan. Ota ihan mitä vaan. Niin monta pizzaa? Ihan niin monta pizzaa. Mutta joka ikisen pizzan syöt sitten. No mukaan. Ei, kun sä syöt siellä paikan päällä. Mut se on nyt kyllä vähän duunia nyt. Kannetaan vähän kamaa. Eli nyt ollaan täällä pizzamestareissa. Mä tulin hakemaan nää hienot lediputket täältä pois. Näitä ei tarvitse. Tää on vähän epäselvää, että jatkuuko tää pizzamestari nyt syksyllä enää. Vai etsitäänkö uutta venuetta, mutta haetaan nyt osa kamoista helvettiin. Tai jätetään toi äänentoista vielä hetkeksi tänne. Senkin voisi kyllä melkein pakata. Mutta laitetaan nyt lamput, niin me voitaisiin ottaa nämä vaikka Jyväskylään, kun mennään Jussin kanssa sinne, niin nyt kolahtaa. Ai, niin sitten ei, saan sitten loput sitten yhdellä kerralla. Pikkasen on haikea fiilis, kun tässä keräilee kamoja. Jätetään tää sitten seuraaville. Etkä kuvaa. Ei sinä käkkärä tuokka vittuun siinä. Mitä nyt näyttää, että me käytiin syömässä? Ja minä maksoin. Pistäkää pöytäkirjaan merkitä. Kato, avataan. Miksi tää oli auki? Oli ovet auki koko ajan. Onkohan täältä viety jotain? Miten me ei laitettu sitä niinku lukkoon? Sitten laitetaan se. Siellä on muuten mun kypärä. Oon ostanut mulle. Enää puuttuu prätkä. Kato mun täksää. Onko iso pää? On. Laitetaan tosta luukkuun kiinni. Ei oo kyllä. Katsotaan onks sisältä viety mitään. Eiks mee? Mitä vittua? Ei mene. Vittu, jos ei tää oo kontsaa, niin sitten en tiedä.
Sit saa muut tehdä. Sit voitte vittu itse tanssia keskenään ne vittu perseet pystyssä vittu. Minua ei kiinnosta. Jos tää ei oo hauskaa kontsaa, niin sit ei oo mikään vittu. Ei minä mikään vittu talonrakennusinsinööri, mutta kyllä minä nyt yhden auton saa pakattua aina. Nyt lähdetään. Elämässä on 2 asiaa, mitä sä et voi pettää. Ei toi ei oo. Sä voit pettää kaikki. Tämmöisen viisauden mä oon, että jos sä teet kengät piparkakkutalosta, niin sä et voi kävellä sateella. Mut heität sä mua nyt himaan? Panu vittuun nyt siitä. Luulen, että meillä oli joku connection. Ei meillä oo kyllä. Okei, mä lähden.